käytössä. Sitten vuonna 1854 muodostettiin Iisalmen seurakunnan alainen Rutakon rukoushuonekunta. Keisarillinen päätös tehtiin itsenäisyyttä havittelevien sonkajärveläisten aloitteesta. Rutakolle tuli omat kirkonkirjat, hautaus. Kyllä vielä nuorempana niitä harakonpesiä pihapuussista puhutteli monta kertaa. Ja sitten naapurin isänä se katkasi viitakkeesta perään ja haravan varten. Eipä oo Aakamilla ollut kummosia harjoitustöitä. Muistuuko mieleen mitään muuta kolttoista silloin nuorempana, mitä oot tehnyt? Kyllä minä kaksi kertaa pisin siihen pyykkärheilman pyykkipatta ja oleksin sitten aluspattikka sen päälle, kun se terva pytty. Kusit pyykkipatta. Ei kuule noilla töillä, ei kuule mehtarosua itseensä elässä. Jos pyykkärin pattaan kuseeksi ja haravan varsia katkuu, niin siitä sitä muuten taittaa suoha selkää ja näyttää muuten, että sä on tänne suoha. Kyllä Roitel Pekki perisaksi ja se pyykki niitä jos selkään vie. Aika kulja lähtee tulemaan. Vilehän kävi äsken kokemassa harvaan kaartaan. Tappi on siinä kärsi pienen hetken kuluttanut, että vähän vilkuilee, kun sähkö jostakin. Tonka alkaa läheltä menemään jo tuolla. Vielä on sillä, että ei, Tonka ei helise vielä. Mistäs tästä nyt muutama saataisiin? No jee! Siellä se on jo sinne. Ainakin piste lähti. Ja Ville on ehdottanut toista. Nyt näyttää sillä, että nyt on Ville vielä mahdollisuuksia, vielä on mahdollisuuksia. Jännitys pikkusen tiivistetty. Jai jai, nyt herra. Tekemisessä penä on. No, kyllä se käsiä polttaa, kun kahvasta ottaa, mutta siihen on jo tottunut. Niin monesko tuota tämmönen yleinen esiintyminen? Oothan sä laskenut kaikki palut päiväkirjaan? En. Se olisi itse rakkautta. Eikä oo, mutta se on sitten, kun kysytään, kun sä oot kiikkustelussa, etkä voi oikein liikkua mihinkään, niin kysytään, no monta kertaa, kun sinä oot käynyt maailmalla, niin se on sinänsä nyt 6428. Se on ihan sama siinä vaiheessa, mitä mä sanon, kun ei ne usko kuitenkaan. Just tähän me tullaan ihan oikeasti. Mikä hei, tuota, onko teemä tänään? Ei oo teemää, kunhan lämmitellään kylmällä, niin karkua on siinä yrittänyt tehdä. Katsotaan nyt tullaan. Se on aina ollut yrityksiä, kun on lähdetty semmoista hirveästä puupökkönästä liikenteeseen ja sitten varpaita rakentamaan, no ei tästä tullut tehdä joku puujuuri, no ei tästä tullut. Tästä tullut männynläpu, tämä männy on vaan verittain. Ei kyllä mä aina sanonut niin päin, että jos karkoja rupeaa tekemään, mutta jos se ei onnistu, niin se on sitten susi. Jos määrikkästi. Helki Ryttönen, joka on siis oikeasti tuo moottori. Hyvät syys ja aamusta mahtaa, kun rahkusto nukkuu vuoteessaan. Ja suunnan suhteen huolti silkaan säkään. Elän tiensä, että en vie hetkeäkään. Kattuhaa taas pääsevät vauhtiin. Ja tulet tulvat suuta kuivahtaa. Auto on
kuoraan. Elätissä niillä kyllinen henkeämään. Niissä ikinä he kulkivat vanana toistuvaan. Kuinka elätissä askeleissa. Ja näin, lähtömerkki tulee ja aivan yhtenä rintamana loppukilpailun 4 paria syöksyy vesihautaan. Nyt nähdäänkin jo todellista ajoa. Sinne porskahtaa porukka. Nyt mennään kilpaan ihan tosi, koska nyt on mukaan. Ja kuivaiselle tullaan, Joni johtaa, mutta Ilpo on aivan siinä kintereillä. Ja korvataan maali suoralle, nyt menee tiukalle. Ai ai, tätäkään 15 hankalaa sanoa, kyllä nyt menee maalikohdan tarkastuksen. Onko Ilpo Haalista vai Joni Juntunen, sprintin mestari? Joni, ehkä se oli Joni, tästäkin kulmasta vaikka ihan sivuilla, niin sekin hankala. Oliko Joni sinun silmään näin? Minä sanoisin, että Joni on 1000 sekunnilla siinä, mutta eihän sitä tiedä, mistä ne ottaa sen ajan. Minä tiedän, polovista ottaa.